Tää biisi on nimeltään Sinetit. Se on Siisa. Nyt mä näen, kun sinetit avautuu. Henki liikkuu ja sairaat parantuu. Okei. On ollut hiljaa, mut on aika avasuu. Okei. Herra, näytä mulle Jerusalem uus. Nyt mä näen, kun sinetit avautuu. Henki liikkuu ja sairaat parantuu. On ollut hiljaa, mut on aika avasuu. Herra, näytä mulle Jerusalem. Yeah. Kuulin, et armosi suurin, et mikään ei ollutkaan tuuriin. Nykyään ne sanoi Jeesusta trendiksi, mutta on herätty se mikä buumi. Sitä on venattu vuodet, näkyjen näkevät nuoret. Mitä jos palat jo huomen? Mitä jos palat jo huomen? Siksi täytyy valvoa kädet ristiin starvoo. Mikä riitä ei ilmaa armoa, ei mulkaan paljon antaa. Mut kaikki se mitä mulla on voi antaa sulle. Annan itseni käyttöön sulle. Ota kädet ja teot joka ikinen tunne. Halu kanssasi kulkee, oli takoja painaa viin. Otit jokaisen murheen, tajusin että oot aina siinä. Nyt äänesi kuulen, yeah. Mulle selvis herrani hyvyys, mulle selvis herrani pyys. Vihollinen sano sille